tervehdys täältä elokuvan maailmasta. Tänään selvitämme, millainen on Jättiläinen, eli uusi Aleksi Salmenperän ohjaama elokuva, joka sijoittuu kaivosyhtiö Talvivaaran maailmaan. Raine Huvila kertoo, millainen mies oli Steve Jobs, eli elokuva Applen perustajasta. Viimeisenä leffana Pässit, joka tulee Islannista ja oli muuten Islannin Oscar-ehdokas. Annetaan isojen poikien aloittaa, eli Jättiläinen, ole hyvä. Eikä sinut miltään pankkiirilta tarvitsisi siellä näyttää. Tämä näyttää just niin pankkiirilta kuin pystyy. TKK ja hikarimiehiä. Mikäs miestä tänne Ouluun vetää? Vaimo on täältä kotosia. Sitä nyt on vähän turha iso kakku tähän tilanteeseen. Entä että se olisi yksin tässä? Tämä mittakaava on vaan niin älyttä. Kuuntele. Kaikki on tässä samalla puolella. Mikä on meidän onnistumisprosentti tällä aikataululla? Ai teidän saunaseurassa ei sit tieto vaikka ei kulje. Siitä tulee Euroopan suuri uraanikaivos. No niin, nyt ruvetaan verkostoitumaan. Tämä peruskiven muuraus on juhlava ja mielenpainuva tapahtuma. Mitä sä teet tällaisella tiedolla? Haluun saada se kaveri, joka ansiosta kaivosen aukeaa ajallaan! Tässä tutkimuksessa nimenomaan sanotaan, että ne kasat pitää peittää. Nuori ja kunnianhimoinen virkamies Jussi saa käsiteltäväkseen valtavan nikkelikaivoksen ympäristöluvan Kainuussa. Karismaattisen ja voimakastahtoisen Pekka Perän johtama Talvivaara käyttää täysin uutta menetelmää mineraalien keräämiseen. Kaivos on tuomassa paikkakunnalle sinne kipeästi kaivottuja uusia työpaikkoja. Jussi alkaa kuitenkin epäillä, ettei hänellä ehkä ole kerrottu koko totuutta. Uusi prosessi ei ehkä olekaan aivan niin harmiton kuin hänen on annettu ymmärtää. Tälle tutkijalle ei vissi ollut mittakaava ihan selville. Miksi GTK:lla halutaan pimittää tämmöistä? Te ei tarvitse mitään valehdella. Olette vaan hiljaa. Miten musta nyt tuntuu, että sä et oikein hahmota tätä tilannetta? Eikö musta tuntuu, että mä oon alkanut vasta hahmottaa? Etköhän sä tiedä, mitä sä teet? Se joku antaa sulle 500 miljoonaa euroa. Kyllä sun täytyy sitten toimittaa se, mitä on luvattu. Se lupas alkaa pettää heti ensi metreille. Se on huono tarina. Kukaan ei halua olla mukana huonossa tarinassa. Mutta tästä pitää tulla kaikkien aikojen menestystarina. Jussin täytyy päättää, missä joukkueessa hän pelaa vai pelaako ollenkaan. Katsotaan tähän väliin elokuvan tekijöiden haastattelut. Millaisesta elokuva-eepoksesta on kysymys? No kysymys on Pekko Pesosen kirjoittama fiktio Talvivaara alkuvaiheista. Ja nimenomaan kahden ihmisen näkökulmasta siinä on fiktiivinen ympäristövirkamies Jussi, joka saa tehtäväkseen tämän Talvivaaran ensimmäisen ympäristöluvan valmistelun. Ja sitten Pekka Perä, Talvivaaran pitkäaikainen toimari. Näiden kahden henkilön näkökulmasta kerrotaan tarinaa Talvivaaran alkuvaiheista. Nähtiin tämä Jättiläinen elokuva ja esitit siinä yhtä pääroolia, eli Pekka Perän roolia. Niin kerrotko hieman siitä, miten valmistaudut siihen? No mä valmistauduin siihen lukemalla käsikirjoituksen monta kertaa, mutta sitten toki sitten katsoin paljon netistä löytyvää materiaalia, ajankohtaisinserttejä, uutisia ja kaikkea muuta julkista kuvamateriaalia, jossa tavalla tai toisella kerrotaan joko Talvivaarasta ylipäätään tai sitten niissä on esimerkiksi tiedotustilaisuuksia tai tämmöisiä, missä Pekka Perä on paljon äänessä. Okay. Ja kuuntelin haastattelun, jonka elokuvan tekijät oli tehnyt jo aikaisemmin, joka oli pitkä parin tunnin haastattelu epävirallisimmissa olosuhteissa, niin siitäkin oli mulle paljon apua, kun ihmiset tuppaa käyttäytyy virallisessa tilanteessa virallisesti. Mutta tällä hetkellä siellä on kohonneita pitoisuuksia. Siellä on jonkin verran kohonneita pitoisuuksia, mutta ei mitään normaalista paikkaa. Valehteleeksä? Tämä MTV3 uutisointi ja Kainuun Sanomien säästämisestä. Johtavassa asemassa oleva virkamies, jonka nimi on Raimo. Ja
Hän on tämmöinen henkilö, joka passiivis-aggressiivisesti maanittelee ja houkuttelee lahjoja, voitelee, pakottaa ihmisiä tekemään päätöksiä suuria yhtiöiden ja suurien hankkeiden hyväksi. Elokuvahenkilöt mun mielestä aika todellisia sillä tavalla, että niihin on saatu inhimillinen pointti, ja se tekee näistä henkilöistä ehkä vielä sillä lailla raflaavampia, koska kaikki tuntee jonkun Raimon jossakin. Tän elokuvan idea on 2012 sen marraskuun ison kipsisakka allasvuoden jälkeen, kun Talvivaara oli joka lehden kannessa, niin aloin itsekin sitä miettimään, että hetkinen, että olisikohan tuossa mahdollisesti niin kuin pitkän elokuvan aineksi. Mm. Oliko se itse asiassa selvyys, että se on Talvivaara sitten? Oliko muita vaihtoehtoja? No siis totta kai mä niin kuin käsikirjoittajana koko ajan pyörittelen niin kuin erilaisia aiheita, mutta sitten mä tuottaja Aleksi Pardille silloin mainitsin, että mun mielestä tässä olisi kiinnostava aihe. Ja musta tuntuu, että jos sitä lähtee vähän raaputtamaan, niin sieltä takaa löytyy vaikka mitä. Ja Aleksi Parri sanoi silloin heti, että joo, että toi on kiinnostava juttu. Ja niin kävikin heti, kun sitä lähti vähän tutkimaan, niin sieltä alkoi paljastua mun mielestä aika kiinnostava vyyhti, joka musta kuvaa niin kuin hyvällä tavalla sitä, että miten niin kuin suomalainen sellainen rakenteellinen korruptio toimii. No mä näyttelen tämmöistä GTK, eli Geologian tutkimuskeskuksen tutkijaa, tämmöistä ADA, tai ADA-koliosta itse asiassa, ja joka on siis tämän päähenkilön, eli Joonas Saartaman näyttelemän Jussin vanha opiskelukaveri. Ja sitten se rupeaa antamaan tietoja tälle Jussille, sellaisia tietoja, jotka on oleellisia tämän Jussin tekemän duunin kannalta, mutta joita se ei välttämättä ole saanut omiin käsiinsä vielä. Hyvin mielenkiintoista tehdä Aleksin kanssa. Eka kertaa oikeastaan en ole aikaisemmin päässyt hänen kanssaan tekemään leffoa. Ja se tapa, miten hän otti näyttelijät vastaan ja haltuun ja piti meidät siinä minimalistisessa ikään kuin semmoisessa thrillerin virityksessä koko ajan, että jokainen sana voi tarkoittaa oikeastaan mitä tahansa siinä elokuvassa. Ja se koko atmosfääri, mikä siihen luotiin kuvaajan toimesta ja kaikkien ryhmän toimesta, se oli hyvin semmoinen latautunut ja jännittynyt ja silti rento ja hauska tietenkin. On ihan hieno tehdä elokuvaa, milloin se luovuus tulee sieltä sitä kautta, että vaikka tilanne on hyvinkin virkamiesmäinen ja näin, niin se elää koko ajan. Sen takia mä luulen, että siinä on, se on yksi osa, minkä takia sitä, se on aika todella elävä ja kiinnostava mun mielestä. Olitte metsässä ja näin, mutta mitkä oli semmoisia kohtauksia, mitkä jäi mieleen, silleen, mitä oli kiva tehdä? Musta oli jokainen kohtaus, mitä me tehtiin, oli ladattu jännällä tavalla. Ja semmoisella, no se mikä mulla jäi mieleen noista, mä en ole ikinä näytellyt semmoisessa huoneessa, mikä katto on esimerkiksi. Se on se oli ääniosaston, ja en tiedä mistä se on tullut, mutta ääniosaston temppuja se oli, ja valo-osasto osallaan on siinä, se oli täynnä ilmapalloja se katto, heliumpalloja, jotka demppaa sen koko tunnelman, valaisun ja äänen tietynlaiseksi. Ja se tuntui niin kuin me oltaisiin oltu kohdussa koko ajan sisäkohtauksessa. Se on äärimmäisen väsyttävää, mutta se on äärimmäisen kuumottava se tilanne, kun kaikki tuntuu niin kuin se olisi. Sä olisit jonkun sisällä. Joo. Se oli aika hieno viritelmä, että semmoista mä en nähnyt ikinä. Kyllä mä toivon, että ihmiset yllättyy positiivisesti, että tämähän oli ihan elokuva eikä mikään reportaasi. Aivan. No siitä piti vielä kysyä, että ootko nähnyt tämän Talvivaara-dokumenttielokuvan? Oon kyllä nähnyt. Silloin katsottiin, se oli leikkauspöydässä vielä silloin, mutta katsottiin se tässä Pekon kanssa silloin käsisprosessi aikana. Ja se on tietysti ihan erilainen kuin se oli dokumentti. Niin se on dokumentti ja se on Talvivaaran työntekijöistä ikään kuin sieltä näkökulmasta, että se on täysin eri. Että mehän ollaan niin. Talvivaaraa vaan ikään kuin vähän tämmöinen backdrop kuitenkin tälle meidän tarinalle. Niin kuin henkilökohtaisesti koko Talvivaara, niin kuin, mitä se niin kuin merkitsee? Onko se niin kuin suuri katastrofi ollut, kun kaikkihan sitä on seurannut? Millä mielellä olet seurannut sitä?
Mä en ollut seurannut sitä ollenkaan ennen tätä työtä. Lukunottamatta totta kai uutisissa kuulin ja Hesarista luin otsikoita, mutta mä en tiennyt siitä juuri mitään ja sitten mä tutustuin koko siihen tapahtumaketjuun sit tätä leffaa valmistellessa. No onhan se nyt katastrofi. Eihän siitä pääse yli eikä ympäri. Se sitten, mitä tuolla Aleksi sanoi tuossa tiedotustilaisuudessa äsken, kun jäi vaan mieleen se, kun se sanoi, että on se myöskin helppo ottaa sitten, kun joku tuommoinen väärinkäytös levähtää käsiin, niin siitä on myöskin sitten helppo tehdä todellinen silmätikku. Että tapahtuuko samanlaista virhearviointia tällä hetkellä jossain muualla paraikaa, jota katsotaan samalla tavalla, niin kuin, tai käsitellään silkkihansikkaa tai katsotaan sormien läpi samalla tavalla kuin Talvivaara alun perin. Sehän oli suuressa nosteessa aluksi. Niin oli, kaikki kehu vaan. Niin, ja se on sitten eri asia. Se on helppo ottaa yksi syntipukki ja hakata sitä ihan loputtomiin. Ja sitten kun se saadaan tavallaan niin kuin nujerrettua tai kaikki henkilöt vankilaan, niin on taas turvallinen olo, että niin, nyt on hoidossa. Nyt on kaikki hoidossa ja Suomella menee nyt taas hyvin. Tämä on trilleri siitä, mitä on todennäköisesti tai ehkä saattanut tapahtua tätä Talvivaara-keissin ympärillä. Ja se on aina musta kiinnostavaa, jos on trilleri sellaisesta, joka saattaisi olla totta. Punainen lanka, millä sä saat pidettyä ne jännitystasot? No punainen lankahan on siinä jo tavallaan käsissä, on se punainen lanka kuitenkin. Ja sitten se, mä luulen, että se mitä ehkä ei sillä tavalla ajatella, että jos ne on uskottavia ne henkilöt, niin se onkin paljon kiinnostavampaa kuin se, että ne olisi hirveän villejä tai jotenkin niin kuin yrittäisi olla kiinnostavia. Että musta tuntuu, että se semmoista mun mielestä niin kuin puuduttava näytteleminen syntyy semmoisesta niin kuin epätoivoisesta yrityksestä olla jotenkin enemmän. Kuvittaa tekstiä, niin sitä ei jaksa katsoa, mutta niin kauan kun sä pystyt kuuntelemaan sen asian siellä ja näyttelijät tarjoaa ikään kuin sille tukevan ja uskottavan pohjan sille asialle, niin sit se pysyy kiinnostavana. Niin. Mutta semmoinen, että näyttelijät yrittää tuupata hullun lailla jotenkin niin kuin hahmoa tai tunnetta siihen tekstiin, niin semmoinen alkaa puuduttaa. No mikä siellä nyt on ongelma? Se, että saadaanko sitä sepeliä? Mitä? Että saadaanko sitä sepeliä kivituhkaa kaikki noin koloihin? Jos se lähtee valumaan, niin noin murikat saattaa puhkaista se kalvo, ei se kun puolitoista miltä. Mitä? Ei tehdä mitään mersua, kun mitsu riittää. Ei tarvi paljon painoa, kun noin puhkaisee se. Eikö siinä ole se kivituhka välissä? Se voi lähteä valumaan. Haluutsä olla se kaveri, joka ansiosta kaivosen aukeaa ajallaan? Häh? Haluatko saittaa sen puhelun? Jättiläinen elokuvan mielenkiintoinen tarina ja vielä mielenkiintoisammaksi sen tekee, että tämä perustuu pitkälle tositapahtumiin. Elokuvassa on paljon keskustelukohtauksia ja tässä elokuvan ohjaaja Aleksi Salmenperä onkin onnistunut hyvin, sillä minä en kyllästynyt näihin vuoropuheluihin. Elokuva avaa portin kurkistukseen suomalaisen piilokorruption niin sanottuun hyvä veli -järjestelmään. Kyseessä on hieman erilainen suomalainen elokuva, ja onkin hyvä, että elokuvan tekijät uskaltavat tehdä elokuvia eri aiheista, sillä parhaassa tapauksessa voimme oppia tästä jotain, vai voimmeko? Jättiläinen ansaitsee 3 tähteä. What do you do? You're not an engineer. You're not a designer. You can't put a hammer to a nail. I built the circuit board. The graphical interface was stolen. So how come 10 times in a day, I read Steve Jobs as a genius? What do you do? Musicians play their instruments. I play the orchestra. I hear you've been worse than usual this morning. I didn't think that was possible. It's a system error. Fix it. Fix it? Yeah. We're not a pit crew at Daytona. This can't be fixed in seconds. You didn't have seconds. You had 3 weeks. The universe was created in a third of that time. Well, someday you'll have to tell us how you did it. I'm begging you to manage expectations out there.
You see how this reminds you of a friendly face? It's warm and it's playful and inviting and it needs to say hello. If you keep alienating people for no reason, there's be no one left for it to say hello to. Moi. Koomikko Bill Burr ei usko Steve Jobsin upeuteen. Jobs ihannoi kuuluisasti muun muassa John Lennonia, Jim Hensonia, Picassoa ja Mahatma Gandhia. Gandhilla ei ollut hikityöpajaa, eli työväkeä riistävää yritystä, Burr sanoi. Mutta jotain erityistä Steve Jobsissa silti oli. Ehkä hänellä oli visio ja ehkä hän oli lahjomaton. Ja ehkä hän johti työntekijöitään kuin kapellimestari orkesteria. Tai ehkä hän oli myös sietämätön päsmäri, jolla ei ollut lainkaan sosiaalista lahjakkuutta ja tunneälyä. Oli miten oli, Jobs on varsinkin kuolemansa jälkeen kiehtonut ihmisiä laajalti. Ashton Kutcher esitti Jobsia vuonna 2013 ilmestyneessä elokuvassa Jobs, joka sai kriitikoita kuitenkin melko lailla murska vastaanoton. Oscar-palkittu dokumentaristi Alex Gibney teki Jobsista viime vuonna dokumentin nimeltään Steve Jobs, The Man in the Machine, joka pohti Applen ja Jobsin kulttia hieman laajemminkin. Nyt Suomen elokuvateattereihin saapuu Danny Boylen ohjaama, Aaron Sorkinin käsikirjoittama ja Michael Fassbenderin tähdittämä elokuva nimeltään Steve Jobs. Your Apple stock was worth $441 million, while your daughter and her mother are on welfare. She's not my daughter! You must be able to see that she looks like you. You're issuing contradictory instructions, you're insubordinate, you make people miserable. Even if that were true, doesn't sound that diabolical to me. We've spoken to the fire marshal and the building manager. They're going to come in and tell everyone to leave. If a fire causes a stampede to the unmarked exits, it'll have been well worth it for those who survive. The board believes you're no longer necessary to this company. I sat in a garage and invented the future because artists lead and hacks ask for a show of hands. You're going to end me, aren't you? You're being ridiculous. I'm going to sit center court and watch you do it yourself. Make everything all right with Lisa. Fix it! Ladies and gentlemen, please welcome. Facebook-leffa The Social Networkista Oscarin voittanut Sorkin on kirjoittanut Steve Jobsin kolmeen osaan ja näytökseen. Jokainen niistä sijoittuu ajallisesti juuri ennen Jobsin tekemää kriittistä tuotelanseerausta. Steve kriiseilee ja komentaa työntekijöitään hetkeä ennen ensimmäisen Macintoshin, Next-kuution sekä iMacin esittelyä maailmalle. Tuttuina hahmoina Steven elämässä pyörivät vuodesta toiseen muun muassa Kate Winsletin esittämä markkinointipäällikkö Joanna Hoffman, Michael Stuhlbarin, joka oli muuten loistava Coenin veljesten A Serious Man-elokuvassa, esittämä Applen insinööri Andy Hertzfeld, Seth Rogenin esittämä Applen toinen perustaja Steve Wozniak sekä Jobsin nuori tytär Liisa. Steven suhde heihin kaikkiin on miedosti ilmaistuna vähintäänkin ongelmallinen. Fassbender ei näytä Jobsilta lainkaan, mutta hän tavoittaa hänen ristiriitaisen olemuksensa hyvin. Fassbender ja Winslet saivat rooleistaan Oscar-ehdokkuudet. Onnea heille! Pinnu hérna við hliðina. Heldur að þú getur nokkuð talað að það? Þið eru bræður eða ekki? Kitti, tölum ekki saman. Og sigurvegarinn í ár er Kristinn Böðvarsson með rútingsbrota. Riðuveiki er komin upp á bænum Bólstað í Bárðardal. Þetta er í fyrsta sinn sem veikin kemur upp í dalnum. Þeir telja að samgangurinn sé það mikill. Ef ég að útrýma veikinni, þá verður það að skera allan dalinn. Koma.
Hyvä katsoja, tiesitkö, että Islannissakin tehdään elokuvia? Hyvä. Suomen elokuvateattereihin saapuu nyt Grímur Hákonarssonin käsikirjoittama ja ohjaama Passit Hrútar. Pahoittelen lausumista. Se kertoo jo ikääntyneistä naapuriveljeksistä Gummista ja Kiddistä, joiden välit ovat olleet poikki 40 vuotta. Molemmat kasvattavat lampaita ja pässejä. Mutta nyt heidän on kuitenkin pakko kohdata toisensa ja paikata välinsä, sillä näitä määkiviä ystäviä uhkaa kamala tauti ja ne kaikki määrätään lopetettavaksi. Islannin maisemat näyttäytyvät jylhän upeina ja pässit onkin kuvattu sangen kauniisti. Pässit nähtiin Suomessa ensimmäistä kertaa Rakkautta ja anarkiafestareilla viime vuoden syyskuussa. Se oli myös Islannin virallinen Oscar-ehdokas, mutta ei päässyt valitettavasti 5 parhaan elokuvan joukkoon viralliseksi ehdokkaaksi. Mutta mitä väliä? Hyvää iltaa ja nyt elokuvauutisia. Kiitos Kimmo. Oscar-ehdokkuudet on julkistettu ja kärjessä komeilee Alejandro González Iñárritun ohjaama ja tositapahtumien inspiroima, mitä se tarkoittaakaan, The Revenant, joka keräsi 12 ehdokkuutta. Muun muassa parhaan elokuvan ja parhaan ohjaajan ehdokkuudet, jotka itse asiassa Iñárritu voitti myös viime vuonna elokuvallaan Birdman. Iñárrituhan voitti tuolloin Birdmanilla myös parhaan käsikirjoituksen Oscarin, joten saa nähdä, mitä tänä vuonna käy. Parhaan miesnäyttelijän Oscarista kisaavat Bryan Cranston, Matt Damon, Leonardo DiCaprio, Michael Fassbender ja Eddie Redmayne. Ja parhaan naisnäyttelijän Oscarista skabaavat Cate Blanchett, Brie Larson, Jennifer Lawrence, Charlotte Rampling ja Saoirse Ronan. Ja voittaapa Leonardo DiCaprio tai ei, internet täyttyy varmasti uusista Leo-meemeistä. Jäämme odottamaan innolla. Oscar-ehdokkuuksien julkistus herätti myös laajalti närää, sillä ehdokkaissa ei ole edustettuna oikein muita kuin valkoihoisia ihmisiä. Creed-leffan pääosa Michael B. Jordan jäi ilman ehdokkuutta, ja rap-leffa Straight Outta Compton sai ainoan ehdokkuutensa käsikirjoituskategoriassa. Ja käsikirjoittajat ovat tietenkin valkoisia. Netflixin tuottaman Beasts of No Nation-leffan pääosa brittiläinen Idris Elba sivuutettiin myös täysin. Oscar-akatemian puheenjohtaja Cheryl Boone Isaacs kommentoi asiaa seuraavasti. Totta kai olen pettynyt, mutta tämä ei vähennä ehdokkaina olevien elokuvien hienoutta. Tämä on ollut hieno vuosi elokuvien kannalta kautta linjan. Ikinä ei voi tietää, mitkä elokuvat saavat ehdokkuuksia ennen kuin ne lukevat paperilla. Parhaan ulkomaisen elokuvan Golden Globilla palkittu unkarilainen Son of Saul on myös Oscareiden ennakkosuosikki. Laszlo Nemesin kehuttu esikoisohjaus saapuu Suomen elokuvateattereihin perjantaina 4. maaliskuuta. Jo 88. Oscar-gaala järjestetään Los Angelesissa sunnuntaina 28. helmikuuta. Oscarit esittää Suomessa suorana Yle Teema sunnuntain ja maanantain vastaisena yönä. Gaalan juontaa toista kertaa koomikko Chris Rock. Ensi viikkoon. Katsojat, kiitos, että olitte taas mukanamme ensi viikolla. Luvassa elokuva Love Records, anna mulle lovee. Sekä 12 Oscar-ehdokkuutta kerännyt The Revenant ja lisäksi katolisen kirkon skandaalia tutkinut Spotlight. Eli nähdään ensi kerralla. Moi. Moi.